Tuleeko sitä karkasu vai väritys? Väritys. Väritys, juu, no niinpähän se on. Niin se taitaa olla se karkasu veteen ja sitten siitä saa vasu. Yleensä. Niin, vielä kerran, että sisäilma on käynnissä. Niin, vielä menee. Ai toi.
Niin. Sillä lailla. Miten se nyt sillä lailla oli? Tältä näyttää eilinen. Vihteissä itsessään on semmosia saippuankkia. No niin, ne tekee kaikkea muillakin. Pitkämieto voi demonstroida ne niin kuin aukkopaikat. Tää Pollaksella että samat aukkopaikat tietysti toimii tämän Pollaksen kärjellä, mutta tällä voi myös lyödä päähän tai koukata täältä tai jotain. Mut sama juttu ja sama juttu teille, että pysähtykää hetkeksi sen verran, että mä saan selitettyä, mitä... Kuulin Epulta, että mä olisin etkutietoautoa. Pelin kysyä Epulta, että pitääkö jollekin tehtävä autoa. Ja nuori laitetaan tähän ja niinku älä käden niin päälle. Niin ja ylimmän sormen ja kahden sormen väliin. Thank you.
poppia mennä vuosista. Tämäkin jousen veto tulee vasta sitten, kun se vedetään tänne. Elikkä mä kävin varmaan jossain tossa kohtaa ja sulla meni vähän pehemmän. Vastit, kun se on tuolla, voidaan sanoa, että se on vasta 120-130 paikkeilla. No. Eikä tarvi olla hirmu suojaimia. Kyllä. Niin. Nyt on tuore puuta, niin käy edes pölyä. Niin, on tuore puu, on kaikki mukavin. Joo. Tää on erilainen, mitä mulla on jo sormi. Metallikeräyksen tavaraa. Niin se on täytyy korjata talteen. Ei ollut kumpikaan, mä laitan keskelin seinään, niin se aika toi. Mennään se vähän tänne. Mulle se on sellainen kuin joku niin. Missä se korvi kantaa tämmöistä uuni. Joo, siis oli vähän semmoinen niin kuin tapa yleensä, että tuota, saattaa olla vain yksi tämmöinen uuni. Tai että sitten tuotiin paikalle. Siinä varmaan paloturvallisuusriskiäkin ja muuta semmoista. Joo. Ja sitten porukat toi ne leivät, mitä ne oli tehnyt niin kuin valmiiksi, ne toi sinne uunille. Isälle tuota sai. Lapsille on sukan nauhat tuosta ja huomenna pitäisi mennä katsomaan. En mä oikein mitään. Perässä katsellaan. Poczekaj, Piotrek. Gdzie ty się spieszysz? A tu chwilę, nie? No jeszcze mamy chwilę. Tempuj, ty masz tutaj występować koniec. Jej.